Me seuraamme niiden miesten ja naisten toimintaa, joiden käsissä saattaa jonain päivänä olla sinunkin henkesi. Minä olen Viljo Sättinen. Eräänä sateisena maanantai-aamuna oli Pekka Mäntynen matkalla kohti työpaikkaansa Helsingin Vallilassa. Samaan aikaan lähti Pauli Pöntisen ohjaama raskas Scania kuorma-auto IFO 912 lastauslaiturilta SOK:n kahvivarastolta kohti Itäkeskusta. Päästyään Linnanmäen kohdalle kiinnitti Pekka huomionsa kattojen yllä leijuvaan kuumailmapalloon. Hän lähti ylittämään ajorataa juuri kun Pöntisen ohjaama kuorma-auto oli lähestymässä. Huonokuuloinen Mäntynen ei kuullut Pöntisen antamia äänimerkkejä eikä äkkijarrutuksesta ollut apua lehtien liukastamalla asfaltilla. Pekka Mäntynen jäi kuorma-auton yliajamaksi kiilautuen sen vasemman etupyörän alle. Kuorma-auton kuljettaja Pauli Pöntinen soitti välittömästi pelastusnumeroon 112. Halo? Onko hälytyskeskus? No kun sattui semmonen juttu, kun tuolla jäi yksi alle. Pelastuslaitoksen yksiköt olivat paikalla 3 minuutissa. Onko hengissä? Kyllä hengissä on. Aha. Palopäällikkö Kaasinen ja lääkäriambulanssin miehistö totesivat, että Mäntynen oli hengissä, mutta kriittisessä tilassa. Aikaa ei ollut hukattavissa. Kaasinen otti pelastustoimien johdon käsiinsä. Onko luottokunnassa? Tarkistaisin tiedot. Mäntynen, Pekka Allan, 020454-086 S. Ei. Niin kuin Paaralla, joo. Oho. Useita laiminlyöntejä. Ahaha. Ulosotossa. Oho. Joo. Kiitos. Kiitos paljon. Tää jelppasi meitä kovasti. Kiitos heille. Oho. Joo. Kerätään kinsut. Ei oo luotto. Hei! Ja niin selvittiin hankalasta ja uhkaavasta tilanteesta pelastuspalvelu 112 tulosvastuullisissa käsissä. Jälleen ensi viikolla lisää tositarinoita. Minä olen Viljo Sättinen.